voisi sanoa näin, että jokaisen vastuullisen yrityksen tulisi olla mukana. Ja ihan pelkästään sen takia, että sitä kautta yritys on mukana vaikuttamassa toimialan kehittymiseen ja toimialaan vaikuttaviin asioihin, mutta myöskin ennen kaikkea saamassa myöskin tietoa ja informaatiota oman yrityksen ja yritystoiminnan tueksi. Olen ollut mukana kauppakamarin matkailuhallituksessa ja se on ollut itse asiassa semmoinen tärkeä osa-alue myöskin matkailutoiminnassa koko Keski-Suomelle. Ja siellä on oikeastaan, voi sanoa, että suurimmat matkailuyritykset alueelta mukana ja se on semmoinen yhteistyöverkosto ja vertaistukiverkosto, joka toimii erittäin hyvin. Ilman oikeastaan tämmöistä, niin monella yksityisyrittäjällä ei olisi sitä semmoista tukea siihen päivittäiseen arkeen ja pystytään vaihtamaan hyvin avoimestikin ajatuksia ja erilaisia toimintamalleja. Ja käytännössä se tuo meille liiketoiminnan kehittämistä ja ideoita siihen liiketoiminnan kehittämiseen. Me käytetään kauppakamarin palveluita ulkomaankaupan asiakirjoihin, atakarneisiin. Atakarneiden avulla me voidaan viedä tavaroita, mitä me tarvitaan rallipaikkakunnalla, niin tullivapaasti. Se merkitsee meille paljon. Se merkitsee meille joustavaa ja asiantuntevaa palvelua. Ja me on saatu näitä vaadittavia tulliasiakirjoja hyvinkin nopeallakin aikataululla. Kauppakamarin koulutuksesta varmaan yksi tunnetuimpia on ehkä tuo HHJ-tutkinto ja HHJ-kurssi, eli hyväksytty hallituksen jäsen. Hallitustyöskentely kokonaisuudessa on sellainen, että siinä on monella suomalaisella yrityksellä tosi iso kehittymisen paikka. Osaamisen päivittämisen lisäksi näissä tilaisuuksissa on mahdollista tavata kollegoita, potentiaalisia liikekumppaneita ja muita. Että sitähän ei sitten koskaan tiedä, että millaista hyötyä sitä verkostoitumista voi tulevaisuuden kannalta olla. Mikä oma kokemus on, niin se koulutusten laatu on varsin korkea ja se, että ne on nimenomaan työelämälähtöisesti räätälöity, niin kyllä se on sellainen etu, minkä takia kauppakamarin koulutuksia ihan kokonaisuudessaan kyllä uskaltaa suositella. Silloin kun liitytään jäseneksi, niin kannattaa myöskin pohtia ehkä sitä, että miksi, mitä sieltä hakee, mitä sinne on annettavaa ennen kaikkea. Et silloin kun on ajatuksessa se, että pystyy antamaan, niin silloin yleensä saakin eniten. Kauppakamari on järjestönä sellainen, joka arvostetaan ja tunnustetaan niin kuin ympärinsä. Että kyllä se mullakin on lukenut niin kuin mun CV:ssä, mitä on lähtenyt silloin, kun ulkona tuli hypättyä, niin ihan joka paikkaan. Sillä on iso merkitys.